Moikka ja tervetuloa Kaunostupen kanavalle. Mun nimi on Jenni, Jenni Anas kanavalta ja tänään mä kerron 5 vinkkejä siihen, että miten sä voit saada puhtaan ja kauniimman ihon. Eli näillä vinkkeillä sä vältyit epäpuhtauksilta ja finneiltä ja mustapäiltä ja tollasilta. Mä oon itse päässyt akneesta eroon ilman lääkkeitä ja nämä vinkit on oikeasti auttanut mulla, niin sen takia mä haluan jakaa nää sulle, että jos sulla on samanlaisia ongelmia tai jos sä muuten vaan haluat pitää sun ihosta tosi hyvää huolta, niin nämä vinkit on just sulle. Jos sä et ole koskaan aikaisemmin katsonut mun videoita tai mitään, missä mä hölötän, niin mä oon ammatiltani kosmetologi, joten mä jonkun verran tiedän ihosta ja ihon hoitamisesta, joten sä voit pitää näitä luotettavina vinkkeinä. Jos sä haluat kuulla ne 5 vinkkiä, niin jatko. Vinkki numero 1 on muista puhdistaa sun iho 2 kertaan. Eli kaksoispuhdistus on oikeasti tosi tärkeää. Kun sä puhdistat sun ihon 2 kertaan, eli ensin jollain rasvapitoisella tuotteella, eli öljyllä ja tollasella, niin se on sitten se, mikä puhdistaa sun meikin ja kaiken lian ja talin ja tollasen sun kasvoilla. Sitten se kakkospuhdistus on se, että sä puhdistat nimenomaan sun ihon. Rasva vetää puoleen rasvaa, joten jos sä putsaat sun meikin ja kaiken tollasen öljymäisellä tuotteella, niin se myös auttaa siihen, että kaikki rasva ja tali ja tollanen, eli ne finnit, lähtee paljon helpommin pois. Se, että tykkäät sä käyttää enemmän jotain emulsioita vai geelejä ja tollasia, niin niille ei silleen oo merkitystä siinä kaksoispuhdistuksen toisessa osassa. Käy ihmeessä kattoo meidän kanavalta Pauliinan tekemä puhdistusvideo, niin siellä on sitten lisää vinkkejä, että millä tavoin iho voi puhdistaa. Toinen vinkki on se, että kuori iho säännöllisesti. Säännöllisellä kuorimisella mä en todellakaan tarkoita kerran päivässä esimerkiksi, vaan esimerkiksi kerran viikossa tai kerran kuukaudessa. Kuorinta siis auttaa siihen, että se kuollut ihosolukko lähtee pois, joten ihon alle ei pääse tukkeutua sitten mitään talia, elikkä näin ollen finnit ja kaikki tällaiset ei synny sitten, koska se tali pääsee normaalisti siihen ihon pinnalle. Käy myös katsoa meidän kanavalta mun kuorintavideo, niin siellä sä kuulet lisää. Ja jotta ei tuu hirveästi toistoa, niin mä näytän yhden tosi hyvän kuorintaa menetelmän, mistä mä oon nyt tykännyt viime aikana, mikä on oikeasti auttanut mun ihon todella paljon. Mä oon nyt viime aikana käyttänyt tällaista Medic 8 Blemish Control Padsia. Elikkäs nää on tällaisia padsia täällä. Elikkä täältä otetaan yksi ja sillä käydään kasvot läpi, tai jos on selässä finnejä, tai rinnassa finnejä, tai missä tahansa finnejä, niin toi on tollasin niinku isoille alueille tosi hyvä. Eli tässä on salisyylihappoa, mikä kuorii kevyesti, ja sitten tässä on allantoiini, mikä muistaakseni rauhoittaa ihoa. Ja sitten tässä oli jotain kosteuttavaa ainesosaa, mitä mä en muista, mutta tää on oikeesti tosi hyvä tuote, että suosittelen ehdottomasti kuorintaa sitten tällaisella tuotteella. Ja tässä on hyvä se, että koska tää on niin hellävarainen, että jos iholla on tulehduksia, niin ehdottomasti joku tämmönen hellävarainen kuorinta, ettei ne lähde sitten leviämään siellä ne finnit ja epäpuhtaudet. Kolmas vinkki on, älä puristele finnejä. Varsinkaan niitä isoja, punaisia, kipeitä, ihon alasia finnejä, eli näitä. Mulla on just tossa semmonen ja mun mielestä jossain muuallakin. Ne on siis nimeltään papulat, ja papulat on niitä, mitkä on siis niitä todella kipeitä finnejä siellä ihon alla. Ja niitä ei missään nimessä saa puristaa, koska jos sä puristat sellaisen papulan ja sieltä tulee vaan sitä kirkasta kudosnestettä, niin se tarkoittaa sitä, että kun sä hirveällä voimalla puristat sen, niin se räjähtää sinne sisään ja se levii kudoksiin ja sulle tulee lisää finnejä. Oikeesti. Tää on tapahtunut mulle ja tää on tapahtunut kaikille, niin älä puristele niitä. Sä vaan teet sille oikeesti hirveän arven sun ihoon ja arvet ei oo kivoja. Ainakaan mä en niistä tykkää. Mä tiedän, tää on tosi vaikeeta. Myös mä syyllistyn siihen, että mä puristelen finnejä. Se näkyy myös mun ihossa sillä tavalla, että mulla on tosi paljon arpia just siitä, koska mä oon aina puristelemassa mun finnejä, vaikka niitä ei saa puristella. Sitä paitsi sormissa on tosi paljon bakteereja ja kynnen alla on bakteereja, niin ei kyllä, ei missään nimessä kannata oikeasti puristella finnejä. Sen takia kannattaa mieluummin paikallisesti hoitaa finnejä, esimerkiksi jättämällä yöksi jotain naamioa, mikä puhdistaa tosi tehokkaasti. Tai sitten vaikka tällaista Mario Bodies, tällaista Try Lotionia, missä on myös salisyylihappoa, ja tää haisee ainakin sellaiselle tosi puhtaalle ja sellaiselle tatuointipaikalle. Eli tää on sellainen, että kun tänne laittaa topsipuikon tänne vaaleanpunaiseen alueeseen, niin
sitten se laitetaan finnin kohdalle ja sitten se kuivattaa sen yön aikana ja sitten aamulla pestään kasvot, niin tää on oikeasti tosi, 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 tosi hyvä tuote ja suosittelen tätä ehdottomasti tai jotain muuta sellaista täsmähoitoa finneille, sellaisia näppylävoiteita, mitä laitetaan sitten just finnin kohdalle, niin sitten se kuivattaa sen ja niin. Älä puristele sun finne, vaan hoida niitä paikallisesti. Neljäs vinkki on super tärkeä, minkä aina kaikki skippaa. Kosteuta sun ihoa. Myös epäpuhdas finninen akne-iho tarvii oikeasti kosteutusta tosi, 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 tosi paljon. Silloin kun iho on kosteutettu ja pehmeä, niin tali pääsee oikeasti normaalisti siihen ihon pinnalle. Tosi monet tekee sitä, että jos niillä on epäpuhdas iho tai ne ajattelee, että oi vitsi, mulla on hirveästi finnejä, mulla on hirveästi mustapäitä, niin sitten yleensä ajatellaan sitä, että sitten ei tarvitsisi niin, tai ei kannata laittaa mitään voiteita, mutta se on oikeasti se on niin väärin. Laittakaa voiteita ja käyttäkää, ettikää itsellenne sopivat voiteet, mitkä ei ole sitten sellaisia paksuja rasvasia, vaan sellaisia mieluummin, missä on tosi kosteuttavia ainesosia. Mulla on pari sellaista tosi hyvää voidetta, mitkä sopii mun mielestä semmoiselle epäpuhtaalle iholle. Ja toinen on tämmönen Dermalogican Skin Smoothing Cream. Eli tää on justiinsa pikkasen tuhdimpi, mutta kuitenkin epäpuhtaalle iholle tarkoitettu. Ja tää on oikeesti tosi hyvä. Mä tykkään tästä hirveästi. Tässä ei ole hajusteita, joten jos ei tykkää hajusteita tai on herkkä hajusteille, niin tää on tosi hyvä tuote siihen. Ja toinen tuote, mistä mä tykkään ihan super paljon, on Enviroinin AVST1-voide. Elikkäs tässä on sitten A-vitamiinia tosi paljon, mikä sitten auttaa finneihin ja pitää muutenkin ihon semmosena terveenä ja hyvän näköisenä. Ja tää on tosi kevyt voide, joten tää on oikeasti tosi hyvä tuote epäpuhtaalle iholle ja muutenkin kaikille ihoille. Joten muista oikeasti käyttää kosteusvoidetta aamuin ja illoin. Viides eli viimeinen vinkki on tosi semmonen käytännön vinkki. Eli muista vaihtaa usein ja säännöllisesti tyynyliina ja kasvopyyhe. Niissä on tosi paljon bakteereja ja varsinkin kun me nukutaan ja yöllä meidän ihot koskettaa siihen tyynyliinaa ja sit siellä muhii kaikki bakteerit ja on lämmintä ja kosteita ja kaikkea, niin se, että kun vaihtaa säännöllisesti tyynyliinan, niin sitten ne bakteerit ei pääse sitten meidän ihollemme, eli se on oikeasti hyvä tehdä ainakin kerta viikkoon. Sama tuossa kasvopyyhkeessä. Eli kannattaa olla erillinen kasvopyyhe, mihin sitten pyyhkii aina kasvot iltaisin ja aamuisin tai aina pesun jälkeen. Ja se kannattaa myös aika usein, ainakin kerta viikkoon sitten vaihtaa, jotta sitten sinnekään ei jää muhin ne bakteerit. Sitten kannattaa myös puhelimen näyttö tosi hyvin muistaa putsata jollain baby wipesilla tai tällaisilla pyyhkeillä tai meikinpoistoliinoilla, koska nykyään suurimmalla osalla ihmisillä on toi kosketusnäytöllinen puhelin, niin sitten kun siihen menee meidän sormet, missä on hirveästi bakteereita, ja sitten me laitetaan tänne, puhutaan puhelimesta tällä tavalla, niin sitten ne kaikki bakteerit menee tälle alueelle, ja sinne tulee hirveästi tukkeumia ja finnejä, niin kannattaa oikeasti muistaa puhdistaa myös se puhelimen näyttö tosi tehokkaasti. Sitten kaikki mineraalimeikit ja veden juomiset ja tällaiset. Kaikki tollaset auttaa ja kun pitää itsestään hyvää huolta ja ei stressaa ja tällaista, niin ne kaikki auttaa myös siihen, että iho pysyy oikeasti hyvänä. Tupakointi, aurinkot, ne ei ole hyväksi iholle, joten niitä on myös hyvä välttää sitten. Mutta tässä oli kaikki nämä mun vinkit ja toivottavasti näistä oli jotain hyötyä, koska niistä on ollut oikeasti tosi iso apu mulle, niin mä toivon, että jos sulla on tällaisia samoja ongelmia akne-ihon kanssa, niin jos saatat nää käyttöön ja nää toimii sulle, niin se on hyvä juttu. Kommentoi tuohon alas, että jos näistä oli joku sulle tuttu tai että jos oli joku uusi vinkki ja jos sulla on joku tosi hyvä vinkki epäpuhtaalle iholle tai että miten sä oot saanut sun finnit pois, niin kerro se. Muista tilata mun kanava, eli Jenni Janas, mä linkkaan sen tuohon alas ja muista tilata Kauneistuben kanava. Muista laittaa tälle peukut pystyyn, jos tää oli sun mielestä hyvä video. Ja ei muuta, me nähdään seuraavalla videolla. Moikka!